Yli 30 lapsiuhria. Sisä-Suomen poliisi on saanut valmiiksi laajan lapsiin kohdistuneen seksuaalirikossarjan esitutkinnan, ja tapaus on siirtynyt syyttäjälle syyteharkintaan. Tamperelaisen noin 20-vuotiaan miehen epäillään kohdistaneen tekoja yhteensä 32 lapseen. Epäilty on ollut TikTokin ja Telegramin kautta yhteydessä uhreihin ja pyytänyt heitä lähettämään itsestään sopimattomia kuvia. Joissain tapauksissa epäillään, että epäilty on painostanut saadakseen kuvia. Epäillyn kerrotaan myös lähettäneen uhreille itsestään sopimatonta materiaalia. Epäilty on tavannut 2 uhria kasvotusten. Toisen tapaamisen yhteydessä epäillään uhrin ja epäillyn miehen välillä tapahtuneen sukupuoliyhteys. Toisessa tapaamisessa epäillään muuta seksuaalissävytteistä tekoa. Uhrit ovat tekojen aikaan olleet iältään 12 ja 15 ikävuoden välillä. Epäillyt teot paljastuivat epäillyn puhelimiin tehdyissä laite-etsinnöissä. Rikosten epäillään tapahtuneen vuoden 2024 alusta vuoden 2025 elokuuhun. Epäilty on edelleen tutkintavankeudessa.